Laitat itse sen takia, kun sä opettelet nyt. Joo, sitten menet kotiin sitten. Elää hakkaa sillä jäähän. Äiti pyörittää väärässä. Äiti vapaa. Tuo tähän omaan on. Äiti! Minä sain tosi ison kalan. Noni, odottaa kun poika. Noni. Noni. Wow. En ole ikinä Hieno. saanut näin isoa Hieno. kalaa pillikillä. Wow. Mitä kalaa on täällä on? Tämä on Ui. Lähnä vai? varmaan. Wow. Tarvitko? Siinä on sulla. Haluuko äiti? Missä Sam uusi minulle? En minä tiedä. Alkakaa laittaa ihan matoihin. Me ihan kaikkea voi teille tehdä. Saanko me sen toisen? Saat. Ala laittaa matoja ihan. Nyt jos ette saa ihan matoja, niin teidän Älä heitä sormelle, ota itselle omaa. Voitko ottaa kohkelun narulla? ตอนนี้กำลังเจาะน้ำแข็งแต่ว่ามือนี้น้ำแข็งแฟละ have so much water. Come up to water, up to ice. and when makes two tie it to this difficult. That's why I didn't want to come to the same place, because over there is some small water what is running, and I know there's now water on the ice, and some drilling the ice hole is very tough now. Someone put already some worm. Sehän paksu. Se on vaikea. Tuo sohjosta tuo jää, niin se on niin jäykkeä kääntyä. Niin laiska ei kehto Kävelee. Sitä menee ja siihen. Ei aja mennäkään. Mä olisin ajanut toiseen paikkaan. Joku sanoi, että tähän tulee. Hyvä. No rauhassa. No Päti, onko valmiin? Otetaan tästä tätä pois, että tuo... Poika pitää ottaa some ai. Ai. Oho, 5 กิโลที่ซัมเมเบิร์นเพื่อนบ้านบอกว่าแกได้ปลา5 กิโลนี่ตอนนี้ไอตีเลยซัม Ei se on matikka. And now we Pyörittyy. take this. Pohjaan, niin
Now you can see this. Se on ihan sekaisin toi Ei se oo sekaisin. Ei se oo sekaisin. Heität sen sinne siivan sinne pitkälle ja tuo nyt se kala ota pois siitä. Nyt me käytetään tätä isän taktiikkaa. Joo, just näin. Jumpe! No niin, ota pois kala. Heti kun alkoi... Ja tällä taktiikalla sieltä Taas tulee tuli se kala. alusaika. Joo. Ja nyt otat toisella kädellä sen koukun pois sen susta. Tai sit jos et saa, niin tuot tänne. Onneksi mä käytin tätä samaa taktiikkaa. No niin. Mä sain And kalan! now. Tule. Kuuleeko Mättikin? Hän ei kuule. No niin. Mikäs kala tää on? Jee, koska ne huomaa, koska täällä on punaiset silmät. Oh, mikä tämä iso? Saako sinä tuo? Aika iso Joo. muutenkin. Nyt meillä on tuuri. No niin. No niin, kato Vois mekin mennä sain. laittaa itselle. Mekin sain fisun. Ota. Ei. Katso mitä me sain. Fisun. Mihin me tän laita? Tuohon punaiseen sankkuun. Eikö niin, punaisen sankkulla tää kala. Se hyppii. And this today on sunshine, and now you can see. But it's very cold. -5, 15 degrees. Ihan tuntuu siltä kuin pikkukala siellä vai jotain. En oo varma. Viikoksi. No. Ota äkkiä kätteen. Ei kun Matilla on tuolla verkot. Joo. Tää on niinku paras suuri ikinä. Hän nousta voi mennä hakemaan kuvaa. No niin, nyt on painava. Oho! Minä sain 2 kalaa! Älä huuta. No niin, päästä kalat pois ja Now you can see Syötiin mahtoa. this sun. Nosta äiti kamelade. Patrick. And now you can see this sun can have two fish same time. älä kastele hanskoja. Miksi sä tuossa no, Ota paljalla kädellä. Sulta palentuu tai... Niin, No. muuten hanskat jää. Ota siitä siimasta se. ota se nyt täällä Älä kommentti, hän tekee no niin, itselleen. kala karkas. Ei Karkano. No ota se sitten siltä. No, antaa hänen itse opetella. Jos et osaa, niin et ikinä opi.